Miika Anundi Koulia osuuskunnasta terve. Tänään aiheena musiikin digiopetus. Ja mä oon löytänyt tämmöisen mahtavan nettisivun kuin sumo.app, jos opetat taito- ja taideaineita, niin täältä löytyy musiikkiin ja sitten löytyy myös piirtämiseen vaikkapa tableteilla, niin meet vaan nettisivulle sumo.app ja sieltä etusivulta valitaan ylälaidasta Sumo Tunes ja päästään tuosta Open Sumo Tunes, niin päästään tekemään. Ja toimii tosiaan nettiselaimella, toimii sitten kaikilla laitteilla, Chromebookeilla ja muilla. Ja mä on tässä, otan aiheena, käyn läpi tämän koko homman ja mulla on Apina Orkesterin nuotit tuolla valmiina ja käyn niiden avulla tämän läpi, eli tarkoitus on tehdä tänne Apina Orkesteri-kappale. Ja täältä vasemmalta alhaalla aloitan tästä plussanapista. Tänne lisätään instrumentteja. Täällä on tosiaan aika paljon kaikkia perus niin kuin ilmaisia juttuja, löytyy bassot ja kitarat ja pianot ja muut, että pääsee alkuun hyvin näillä ilmaisilla. Nyt kun me ollaan saatu se basso tänne, niin tuosta kynästä päästään muokkaamaan sitä vähän niitä bassolinjoja. Ja täällä on valmiina tämmöisiä hassuttelujuttuja, mutta otetaan ihan tuolta toi create pattern, että päästään itse tekemään. Ja nyt nähdään, että täällä on pentatoninen asteikko, niin sitten näitä, jos käytetään, niin tulee vaikka mitä hienoja sävellyksiä ihan itsestään, kun siellä ei niinku vääriä nuotteja olekaan, niin sanotusti. Ja C-asteikolla mennään, ja nyt meillä on Apina Orkesteri, ja se lähtee pitkillä nuoteilla. Se on hyvä soitto alakouluunkin, soittoharjoitteluun, koska on pitkiä nuotteja. Soitetaan pitkiä ääniä putkeen, samaa ääntä monta kertaa. Ensin 4 C:tä, sen jälkeen 4 G:tä. Ja nyt kun meillä loppuu tässä tila kesken, niin meidän täytyy niin kuin lisätä tänne tämmöisiä osioita. Eli siellä oli nyt 4 C:tä, 4 G:tä. Ja nyt tosiaan jouduttiin vaihtamaan tämä pentatonen pois, kun meiltä puuttui sieltä se F. Elikkä näin menee loppuun, elikkä 2 F, 2 G:tä ja 4 C:tä. Tämmöinen kierto siinä aika lailla Apina Orkesterissa on. Ja tuosta tosiaan pikku täpästä saatiin toi alas. Ja nyt meillä on täällä jotkut rummutkin valmiina. Laitetaan niitäkin vielä vaan toinen kierto. Ja täältä valitaan nyt tämmönen biitti ihan. Tuo varmaan ihan hyvä siihen kohtaan. Laitetaanko tuohon toisenkin se sama, niin ei tule liikaa vaihtelua. Se on ehkä vähän liian vauhdikas. Ehkä turhan vauhdikas tähän kyllä meille tämä rumpu, mutta eipä käytä siihen tällä kertaa sen enempää aikaa. Ja sen jälkeen vaihdetaan tuosta repeat-napista vaihdetaan, että mitä luupataan, kappaletta vai osiota, ja nyt meillä on siellä tosiaan Apina Orkesteri pikkusen liian kovalla tempolla, joten mennään tänne metronomikuvakkeeseen ja lasketaan tuo ihan tuonne 80 toi tempo. Ja tällä tempolla voidaan jo harjoitella vähän sitten. Rummutkin vähän rauhoittuu.
Nyt alkaa jo tunnistaa vähän kappaletta. Ja tässä on kätevää meillä se, että me voidaan täällä tallennella tämä sumo-muotoon, ja kun tullaan tänne ensi kerralla, niin me voidaan omalla koneella tämä avata tänne nettisivulle ja kuunnella täällä, mutta täältä pystyy myös sitten lataamaan MP3 tämän, niin voi vaikkapa omalle kännykälle laittaa, ja tämä on oppilaiden mielestä hauskaa, että saahan se oma kappale sitten heti sieltä pihalle. Käykää tutustumassa näihin muihinkin sumojuttuihin, mutta tällä musiikin tunnille jopa etäopetukseen niin aika paljon lisää iloa.